viimeisenä kamppailuna. Käydään tästä kokoonpanojen kimppuun. Kotijoukkueen kokoonpano tulee siinä maalilla tänään. Saku Eriksson ja puolustuslinja vasemmalta Jovin Jones. Sitten toppari kaksikkona tänään Tapio Heikkilä ja Valtteri Moreeni. Ja oikealla laudalla puolustaa Veli Lampi. Keskentän pohjalla Anthony Annan ja hänen parinaan siinä sitten Joel Perovuo. Ylemmillä keskentänä paikoilla pelaavat tänään kymppipaikalla Erfan Ceneli ja laidoilla Demba Savic ja McCansi, ja piikissä aloittaa Hongassa tällä kaudella pitkän pätkän pelannut Roni Porrokarra ja vaihtopenkki näkyy siinä ruudussa. Vierailija FC Honka seuraavanlaisella kokoonpanolla. Eli maalissa aloittaa Kollar, sitten tuo puolustuslinja, sen voikin sitten aika moneen eri muotoon tästä ennakkospekulaatiota ei lähdetä hirveästi tekemään. Sanotaan nyt sen verran, että luotetaan siihen, että Dani Hatakka pelaa Kantsia vastaan. Kummalla laidalla Kantsi sitten tulee pelaamaan, niin laitetaan Hatakka. Todennäköisesti Hatakka aloittaa oikeana laitapuolustajana. Toppareista varmuudella siellä pelannee Lum Rekshepi. Ja hyvin todennäköisesti Kosta Manev siellä sitten vasemman laita puolustajan paikalla. On kyllä ollut todellinen ostos ja vahvistus Hongan joukkueeseen näinä vaikeina aikoina. Honka siis sarjataulukossa viimeistä edeltävänä. Sarjajumbo TPS eroon. Kyllä syyskuun ja kuukauden pelaaja myös HJK:sta Erfan Ceneli, kuten myöskin kuukauden valmentaja. Kuukauden valmentajaksi palkittiin Mika Lehkosuo ja HJK:n syyskuuhan oli kyllä hyvä ja voitokas. Tässä Petra Hänninen siis saa tuon palkintonsa ja Häkkinen ja 500 € se lahjoitetaan Aulis Rytkönen säätiön hyväksi. HJK:n mestaruuden varmistamiseen, kun tässä palkitaan siis kuukauden valmentaja Mika Lehkosuo ja sitten kuukauden pelaajaksi valittu Erfan Ceneli, joka iski muun muassa tuossa edellisessä ottelussa Turussa 2 maalia rangaistuspotkusta ja siinä Veikkausliigan puolelta vielä kiirustusta mukaan. Niin, vastaan 1-1 tasapelin kotona ja näin HJK sitten karkasi SJK:lta. 9 pelistä HJK on napannut 19 voittoa, hävinnyt vain 3 kertaa, 64 pistettä kasassa. Ja jos katsotaan, että Honka on tehnyt kumminkin 35 maalia, ei se ihan huono ole, kun verrataan esimerkiksi sarjan kakkoseen SJK:hon, joka on tehnyt myöskin 35 maalia, niin kyllä se kertoo siitä, että Hongan ongelmat ovat enemmän olleet tuolla puolustuspäässä, mutta toisaalta se puolustuspääse on alkanut toimimaan viime aikoina vähän paremmin, joten ei asussa. HJK:lla varsin kova avaus kokoonpano tähän otteluun. Joku olisi ehkä voinut odottaa, että vähän enemmän harrastetaan tuota rotaatiota, mutta tässä on tietysti maajoukkuetauko tuloillaan, joten ei nyt ihmetellä sitten tuota Lehkosuon ratkaisua peluttaa juuri näitä pelaajia sen enempää. Sitten Joel Perovuo. Perovuo lähtee hakemaan Porokaraa pystyyn ja hyvä on syöttö, mutta hyvin lukee myös Daniel Kollar maalillaan tuon tilanteen. Hyvin siinä Porokara pääsi puolustuksen ohittamaan, mutta vähän liian pitkäksi ajautui tuo syöttö. Nyt tulee sitten Kantsi. Mitä tekee Kantsi? Ajaa röykästi keskustaan ja laukoo, mutta hyvin torjuu Kollar tämänkin tilanteen. Ei aivan tarpeeksi päässyt painamaan takakulmaan tuolta laukausta Kantsi. Ja näin Kantsi heittää siihen Ceneli rajaheiton. Ceneli jatkaa Lammelle. Uudestaan Ceneli. Kantsi tiputtaa jälleen Lammelle. Sitten kapteeni Moreen ja Heikkilä. Heikkilä siis myöskin entinen Honka-peluri. Heitä on tänään kentällä aika monta HJK:lla. Jos katsotaan tuosta nopeasti, niin Demba Savic, Tapio Heikkilä, sitten Perovuo. Nyt tulee Porokara, joka on myöskin siis entinen Honka-peluri. Siinä oli hyvä paikka paikoilleen, niin pallo tiputetaan aina allolle asti. Sitten uudestaan Hatakka. Nyt lähdetään hakemaan keskitystä vähän suoraviivaisemmin. Heikkilä katkaisee
ja HJK pääsee pallonhallintaansa. Hieno syöttö siitä Perfantsenililtä. Annan kansi ja voi että kun liukastuu palloon hankalasti. Yritti siinä nopeassa juoksussa ottaa saman tien harhautusta käyttöön. Ja nyt tulee sitten vaarallisesti Kunjakulle paikka. Ja kyllä tässä nähdään espanjalaiskärjen vaarallisuus heti välittömästi. Tuommoinen puolihuolimaton keskitys boksiin ja kyllä siitä Pablo Kunjakon joukkueessa amatööripelaajan statuksella ja näin sitten eivät pystyneet tuona siirtoajan ulkopuolella tulemaan, koska eivät olleet listautuneita ilman työpaikkaa oleviksi ammattilaispalloilijoiksi ja tästä syystä FIFA sitten eväsi herrojen siirron Honkaan ja näin pelaajat pääsivät debytoimaan sitten vasta elokuussa. Nyt lähtee sieltä sitten Savic nousuun. Hyvin tulee Demba Savic. Pääseekö laukomaan? Anteeksi, Jones. Ja siellä laukoo! Se on Savic. Savic, joka vie HJK 1-0 johtoon. Ja näin Demba Savic viimeistelee sitten kauden 11 maalinsa ja ottaa siellä kovaa kyytiä kyllä maalipörssin kärkiä kiinni. Tällä hetkellä Veikkausliigan maalipörssin kärki siellä Rafael ja Jonas Emmet 13 osumalla. Ja nyt nousee Savic sitten jo 11 osumaan ja kyllä on loistavassa tikissä Demba tällä hetkellä ollut. Muun muassa IFK Mariehaminaa vastaan hattu temppu ja kyllähän Demba on viime aikoina ollut hurjassa iskussa siitä Aallon estelyistä huolimatta Reksepi maihin ja lopulta taittaa painua Aallon jalkojen kautta pallo maaliin, mutta ei siitä missään nimestä omaa maalia tule, vaan kyllä se Savicille merkitään, vaikka olisikin ottanut vähän osumaa, pallo oli maaliin menossa ja näin. Demba Savic vie kotijoukkueen 1-0 johtoon. Ja täytyy sanoa, että ei tuo mitenkään suuri vääryys ainakaan pelitapahtumiin ottaen ole. Kyllä HJK:lla pääsen aina Moreenille. Moreen lähtee vaihtamaan puolta. Sieltä löytyy Jones. Jones tiputtaa Annanille. Annan siitä hienosti kahden pelaajan välistä. Zeneli pystyy pelaamaan Savicille, nyt lähtee eikä Jones. Pystyy juoksua, mitä pääseekö Jones pallo? Ei pääse, Savic pääsee. Nyt on laukauspaikka, sieltä lähtee tulleen laukaus. Sitten on Maastromin paikka ja Maastrom ja Kollar torjuu uudestaan. Siinä oli kaksi loistavaa paikkaa jälleen, mutta Kollar pystyy molemmat selvittämään. Ensin pääsee Savic laukumaan, sitten Maastromilla aivan avon paikka. Mutta laukaus suuntautuu, se suuntautuu aivan keskelle maalia ja näin Kollar. Hyvällä sijoittumisellaan pystyy tämän tuplatorjunnan suorittamaan ja pitämään espoolaiset yhä pelissä mukana. Hyvinkin varmistaa tuon Hongan säilymisen liigassa. Nyt tulee sitten Anja Meele. Siinä nähdään hänen vahvuutta. Ai, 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 miten voi saada vielä tuosta Vilaboa? Pallon maalista ohitse voi sentään. Siinä kyllä Jerai Vilaboalta aivan 1000 taalerin paikka, mutta ei saa palloa. Tyhjillään ammottavaan HJK maaliin. Siinä käy sitten ensin HJK puolustuksella varsinainen kardinaali munaus. Siinä ei oikein Atakka pyrkii hakemaan nopeutta. Heikkilä lukee tämän hyvin. Nyt on sitten aika paljon tilaa. Anja Meele lähtee nopean kuljetukseen. Lähtikö laukumaan? Ei lähde. Mutta siitä joutuu sitten Savi Strickman vaarallisesti paikasta. Tulee vielä vierasjoukkueelle yksi vapaa potku. Kaksi lisätä aukesi sitten espanjalais hyökkäytyy ja maali. Mutta luotetaan siihen, että Saku hoitaa tämän vaparin. Sieltä lähtee Mäkijärve laukaus. Voi! Vaarallisen kimpokkeen ja painuu takakulmaa. Kyllähän se näin on, että nyt on sitten niin, että Honka varmistaa samalla veikkausliigapaikkansa myös ensi kaudeksi, ellei sitten TPS intoudu viimeisissä peleissä oikein kunnon murskajaisiin, sillä TPS on oman ottelunsa hävinnyt Kuopiossa ja näin. Uskotaan se, että nämä lukemat säilyvät loppuun asti ja Honka sitten nousee 30 pisteeseen ja näin siitä muurista ottaa osuman, voi että sentään. Ikävästi, oliko Demba Savic, jonka päästä pallo painuu sitten HJK maalin takakulmaan ja näin lisäajan lopussa. Musta hetki HJK puolustukselle ja näin pääsee vierasjoukkue iskemään sen tasoituksen ja kyllähän se derbytaulukko sitten jatkaa tasaisena oloaan, kun joku siinä kyllä pelaa aika röyhkeästi vielä aikaa. Pantse meinaa vähän hermostuakin.
vielä yhden hyökkäyksen HJK ehtii hyökkäämään, vai ehtiikö sittenkään? No ei ehdi. Jari Järvinen puhaltaa pillinsä ja näin Hongan pelaajat juhlivat ansaitusti kyllä railakkaasti. Viime hetkellä nousee vierasjoukkue Espoon Honka tasoihin vielä tässä ottelussa ja näin 1-1 pisteet tasataan. Ei häviä vieläkään HJK Lehkosen aikana Veikkausliigassa täällä kotistadionilla. Se taika se.